Tervehdys taas ja tervetuloa jälleen kerran Cold Airin seuraan kaikki höyryttelijät ja höyryttimistä muuten vain kiinnostuneet. Tänään jatketaan siitä, mihinkä viimeksi jäätiin, eli Finnvapen nesteisiin. Ja miksi mä nyt vastataan sitten kuvaan? No, tää Labomba oli ottanut jonkin verran tosta Pluepakkosta makua, kun se oli ollut sen vieressä tuulettumassa korkki auki. Niin, joo, tiedän. Ei olisi varmaan saanut tehdä niin. Niin mä sitten annan sen hetken aikaa vielä olla itsekseen. Pyörätin lämpimässä vedessä niin parisen tuntia ja kaikkea muuta tuulettelua. Sain mahdollisimman paljon sen alkuperäisen maan takaisin sieltä esiin. Mutta, pitemmittä puhetta. Tosiaan tänään Labomba ja Pluepakko. Ja ensimmäisenä tosiaan tämä murheen ryyni. 12 milligrammainen 50-50 PGVG. Ja kuten näkyy, sitä on jonkin verran jo mennyt tässä testailun ohessa. Mutta otetaan pitemmittä puhetta maistiaiset skaarilla. Ja siellä on single coil 1.7 ohmia ja Provari V2 pistetään 3.7 volttia. Höyryn tuotto on sinällään tuntuu olevan vähän heikompi kuin noissa aiemmissa, eli juurikin Chubitissä ja Melon Mojitossa. Voi toki olla, että mulla on vähän heikomman luontoinen setup täällä, mutta kuitenkin. Ja mitä on muutenkin testailu aiemmin, niin pumpulilla, meshillä ja kartolla, niin vähän asteen verran heikompi tosiaan on. Ei kuitenkaan ihan säällittävimmistä päästä, mutta ei silti niin hyvä kuin niissä muissa. Ja maku on tässäkin vähän niin kuin niissä aiemmissa, eli matalimmilla teholla se on paljon maukkaampi, että mitä korkeimmilla teholla sitten yrittää vetää sitä, niin se jotenkin menee kans tukkoon ja sitten se makeutuu paljon enemmän niin matalimmilla teholla. Mutta maku itsessään, mitä FSUessa on tätä Jägermomppia on vedellyt jokin aika sitten, aika paljonkin, niin on tää makeempaa kuin se, että se on suhteellisen anispohjainen, että vähän liiankin, että tää on paljon maukkaampi tämä Labomba, että makeampi ja muutenkin sillai kokonaisvaltaisempi, sanotaan vaikka näin. Että, mutta enemmän tässä niinku Jägermeister Energiejuoma ja näin poispäin, niin enemmän tässä se Jägermeister silti maistuu, että ei niin hirveästi ole sitä energiajuomamakua sinne saatu. Että jos itse tätä säätäisin, niin sanoisin, että ehkä enemmän voisi olla vielä energiajuomamakua tuolla seassa, mutta muuten ei sillä niin kuin ole mikään ihmeellisen huonohko. Ja. Tosiaan, niin pumpulilla ja silikalla ei sinänsä hirveästi makoeroja ole keskenänsä, mitä kokeilin. Että meshillä, kun vedin tätä, niin tässä on nähtävästi jonkin verran jotain väriaineita tai muuta, en ole varma. Mutta se palo siihen meshiin, että älkää laittako meshiä setupiin ollenkaan, ei. Sen jälkeen, kun mä olin käyttänyt meshillä, yritin vetää sitä, niin heti maistui palaneelle ja hirveelle, ja sitten kun mä otin sieltä nesteet pois ja kuivapoltin, niin sitä lenti kipinä. Te joo, älkää laittako tosiaan meshiin. Ja, mitäs. Tosiaan vähän jokseenkin heikohko neste. Otetaan nyt nukkiminen tässä vaiheessa edes. Että niinku näistä tähän astisista paljon miedompi kuin mitä nuo aiemmat oli, nuo karkkinesteet. Että ehkä jos
voisin ajatella, että silloin kun mä niitä ekan kerran nuhkaisin ja kun ne oli justiin tullut, niin ehkä jos silloin olisi käyttänyt ja vetänyt, niin se olisi ollut paljon makeampi. Että nyt kun se on saanut tuulettua, ne maut on tasoittunut, niin niille, jotka haluaa sen makeampaa, niin sanoisin, että korkki vaan auki ja homma perittää. Mutta niin. Enpäkään mä siinä muuta, että ihan hyvä neste ja näin poispäin, mutta se mesh-juttu mua vähän ärsyttää. Mutta eipä katsi sen kummempia. Mä virhoitan täältä silikan. Kuivapoltan sen ja sitten kokeillaan La Bombaa. Jatketaan hetken päästä. No niin, jatketaan. Toisin kuin tuo äskeinen hypiö sanoi, niin ei enää testata La Bombaa, kun se testattiin jo. Vaan seuraavaksi on vuorossa Blu-pakko. 12 milligrammainen myös. 50-50 PGVG. Ja otetaan nyt se nuhkiminen. Tupakkaa siinä selvästikin on. Itse en kauheasti tupakkamakojen ystävä edes ole, mutta muistan, että silloin kun vielä polttelin, niin mustikkasikaarit oli aivan törkeä makea juttu. Niin harvoin kuin niitä saikin. Niin. Kyllä se mustikka tuoksuu, että ei kauhean vahvasti kuitenkaan, että enemmän sieltä se tupakka tuntuu tulevan ylitse. Ja mä tein skaarihin saman tien uuden setupin, että äskeisen videon höyryn tuotto johtuu myös siitä, että se setup ei ollut paras mahdollinen, että nyt on paljon parempi. Ja 1.6 ohmia ja Provesta 3.8 volttia. Ja sekin jäi muuten sanomatta La Bombasta, että se aiheuttaa mulle jonkin verran närästystä. Mutta kurkkutuntuma siinä on ihan 12 samalta tuntuu 12 milligrammaa, eli itselle vähän liikaa. 8 milligrammaa siinä tottunut jo, mutta niin kuin muuten ihan miellyttävä. Mutta se siitä. Ja nyt itse asiaan, eli Blu-pakko. Kyllä siellä tupakka maistuu ihan kunnolla. Höyryn tuotto tosiaan paremmalla setupilla tietenkin, niin ei huono, ei ollenkaan huono, että keskiverto on hyvä, että kerta 50-50 PGVG. Mutta mitä tulee kurkkutuntumaan, niin tosiaan, niin kuin sanoin, että hyvin pistävä itselle. Ja maku, voisin sanoa, että enemmänkin voisi olla mustikkaa. Vähän sellainen kemiallinen maku jokseenkin häiritsee, että voisiko tässä, mitä niin kuin oli foorumilla keskustelua, niin kuten väristä näkyy, niin tässä on tosiaan sinistä väriainetta. Että Finvape sanoi, että seuraavahan erähän tulee paljon vähemmän väriaineita. Että mä luulen, että se tässä maistuu jonkin verran, että sellainen kemiallinen maku vähän pistää sieltä ikävästi. Että tämäkin oli aiheuttanut sitä, että meshiin se oli palannut kiinni. Mutta toivottavasti enserähän ei tosiaan tuu. Että se voisi olla paljon parempi se maku sitten myös. Tää tuntuu kestävän vähän hintsun verran paremmin tehoja, varmaan sen tupakkaamaun vuoksi, kun ei ole niin makeita muita aromeja siellä seassa. Kokeillaan yhtäkkiä 4 voltilla vielä tähän näin.
Jessus. Joo, ja tosiaan itselläni ei menisi koko päivää sen käyttöön, koska no en pidä tupakkamauista. Että tää on vähän tällainen, vähän Vermilion Riverin tyylinen tämä tupakkamaku tässä. Mutta tosiaan kaipaa siinä enemmän sitä mustikkaa, mutta niille, jotka juuri ovat lopettaneet tupakan polton, niin luulen, että tämä voisi olla niille sellainen miellyttävä kokemus. Että ajatte, että voisi ottaa töihin tätä varauksen mukaan ja tarjota tupakoivalle kaverille, että miten se mahtaa tykätä tästä. Mutta. Eipä kai siinä sen kummempia, olikohan näistä. Eipäkään mulla sen kummempaa ollut näistä sanottavaa muuta kuin, että hyviä nesteitä Finvapelta, että itse tosiaan kannatan noita makeimpia, mitä ensimmäisessä videossa kävin lävitse. Ja sitten tupakkamakuun voisi aina välillä vetää, että kun meinaa tuntuu, että kaikki makeet tuntuu tyyliseltä ja näin poispäin. Että ei siinä, minä lopettelen täältä tähän, ettei venny sen enempää tää video. Ja kiitokset paljon Finvapelle näistä näytteistä. Arvostan niitä suuresti, koska ei nyt kuitenkaan ole vielä kauhean paljon videoita takana. Ja näin poispäin. Niin. Ja kiitokset myös sinulle katsomisesta. Ja nähdään taas ensi kerralla. Näkemisiin.